Select roll. Mä otan toisen tosta. Otetaan tommonen uho. Joo. Tää olikin hieno yllätys. Ai sullakin kävi samat. Ei kun mä yritin lähteä kiitoralla ja siellä olikin jonkunnäköinen helikopteri edes. Ai joo. Se oli lämpi yllätys. Ja nyt on vauhtia sen verran, että... Nouse. Ai äijä vetää auringonlasku sit. Keula maassa. Nouse. Nouse. Ai että. Ai nouse. Ei riitä. Nouse. Oi ei. Oi. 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 Mikä sieni. Savu näkyy vähän täältä mun kokpi. Tälleen. Aja. Oh. Oh. Se oli läheltä. Oliko? Laskeutumisjalustanut vienyt tota yläpleksiä tosta pois. No niin, nyt saa painaa kaasun pohjaa. Mä en tiedä, missä oot. Mä menin sun takaa täällä nurtsilla. Tää ei käänny lainkaan tää kone. Mut takaa? Joo. Kato siellä ja... No, siellä, kiihdytellään siellä, täällä sit. Joo joo, siis on tämä. Siit se lähtee. Paras kiitorata. Oh. Joo. On, jännittää, miten tässä just, käy. Tolle just. Just noin, kato. Nouse! Puu tulee vastaan. Nouse! Nouse! Jaha, moro. Sinne meni siipi. Sinne meni siipi. Noin. No niin. Mä olen siivetön. Mä yritän jatkaa. Ai Shashina olet jo. No mä pääsin. Shashina olet. No niin, sitten lennetään. Paina saa edeltä, niin mä tuun täältä perästä täysin. Mä pystän kaasin. Täysin lähtee. Nyt lähti. Korjataan hieman. Oho, nyt tässä kävi jotakin ja joku... Sähkösammu. Tässä on akkuvika, hei. Akkuvika. Sammu toinen valon välillä. Tässä sanoo, että batteri. Batteri. Tämä venäläistä onnea puhtaimmillaan. Oi, nyt tuli hieno video. Nyt tuli hieno näköinen. Nyt tuli siisti. Mä annan sulle vähän valoa tästä, kuule. Tosta vaan valoa sulle. Näitkö se valo? Mä näin valon. Valo nähty. Ja olen... olen ilmassa. Lisävaloja. Katso, sä olet ilmassa olet. Hei, mitä? Miten sä tolla tavalla sen lensit? Miksi sä sen laskit? Ullattain. Mä urin. Miksi sä ullattain laskit? Nyt mä hukkasin horisonttiin ton savupilvenkin jo. Täällä on niin pimeää, ettei se enää näy. Pitää laskea varmasti vähän sen altitude. Hyppäsin, ejektasin itseni ulos. Mä olen täällä... Miten sä painat ejekti? Mistä napista? Laskuvarjo kanssa. Control ja E-tä 3 kertaa. Ai jaa. Olen maassa. Olen laskeutunut. Mä voin kävellä täällä. Onko näin? Joo. Hauska. Ihan totta. Joo. Nyt näyttää siltä, että sä tulet kohti. Nyt menee jo enemmän oikealle. Eli siihen rupeat hidastelemaan ja pyörimään. Tämä laskeutuu vähän hitaasti. Tämä ei helppo ole. Tämä ei mission nimessä ole helppo. Siihen, mihin pääset laskeutumaan, niin mä kävän siihen. Tähän mä laskeudun. Huh. Tämä on vähän syöttö palamaan nyt. Tule nopeasti. Tule nopeasti. No minusta se näyttää, että oikealla puolella vihreä ja vasemmalla punainen. Täältä mä tulen pelkeä paikan viereen. Tässä mä olen kopterin vieressä, joo. Nyt mä en näe sua. En mä ole vielä pelkeä paikan kohdalla. Mä en näe sun hahmoa. Sä olet mulle näkymätön. Olenko? Olet. Onpa tyylisiä. Katso tätä. Tässä mä seison. Suoraan koneen edessä. Katso näitä tukkeja. Ota kuvakaan. Oi, oi, oi. Nyt lahti. Hyvästi. Hyvästi.
Nyt mä tulen sinne. Ohilento. Oliko se ohilento? Oli. Katso mikä sateenkaari. Oli kaunis. Nyt saa muut kohti. Jätkä ampuu oikeesti.